tervetuloa Rotsvoksiin, tänään meillä haastevideo jälleen kerran tiedossa ja nyt haastettiin kyllä meikäläinen pahaa, nimittäin Dudesonit Jarpin pizzahaaste. Mr. Tuomon kehittelemällä ohjeella, johon tarvitaan tämänlaista raaka-aineksi. 2 tuubia wasabia, tabasco habanero soossi, pizza taikina, aitoa Arnold Schwarzeneggerin puutarhassa kasvatettua salaamia, pikkusen tuosta Oltermannin raastetta, punasipulia sekä pizzasoossi. Semmoset oli raaka-ainekset ja nyt ei käytetä kauan aikaa tämän pizzan tekemiseen, nimittäin tuossa syömisessä voi meikäläisellä kestää jonkun aikaa, mutta ei karveta hommi. Otetaan pelti, leivinpaperi, sit otetaan tää taikina tuohon sulamaan pellille. Kuten näkyy, niitä oli pakasti altaasta ja nyt tää on kerennyt oikeesti tämmöseksi tosi löysäksi sulaa tässä, joten ruvetaan heittää täytteet. Itse käytän tämmöstä mutin pizzasossia. Tässä vaiheessa jotkut laittaa tämän habanero tapaskon tähän niin kuin pohjan kanssa sekaasi, mutta kuulemma niin ei saa tehdä, koska se laimentaa tuolla uunissa sitten tätä tapaskon makua, niin ei laiteta vielä. Sitten mä heitän pizzaraasteen sekä sitten tätä salaamia. Monihan on laittanut näitä pepperonisalaameja ja tässä on pelkkää pepperonia, niin voidaan nyt sitten ihan heittää vaikka pari tämmöstä ja muutamat salaamit tonne kaveriksi, niin onhan nyt sitten molempia. No niin, nyt on kumpaakin. Koska videolla sanottiin, että ensin että pepperonia ja sitten se on salaamia. Niin laitettiin nyt kumpaakin uunin keskilämpöön 200 astetta. Heitän uuniin. Sitten vaan paistellaan valmiiksi. No niin, nyt näyttääkin jo ihan hyvältä. Otetaanpas pihalle. Siis tällä hetkellä on jo sen näköinen lätty, että kyllä mulle kelpaisi oikein hyvin tämmönenkin, mutta odotellaan, että vähän viilenee. Siinäpä meillä sipuuli, salami, pizza. Sitten heitetään habanero tapasco. Pien ravistus. Oho. Sitten ei muuta kuin ruvetaan laittaa. Tässähän menee koko päivä aina tässä yhdessä pullossa, mutta jospa se siltä tulisi. Tätä haastetta on siis testannut todella moni ihminen. En jaksa kaikkea luetella, mutta varmaan kärkipäässä on Pynnönen ja sitten sen yhden tyypin suoritusta en muista, joku Kurki. Sekin oli aika kova, varsinkin nyt kun tätä tässä itse laittaa, niin tää tuoksahtaa aika jämäkältä. Se on siellä. Pullo tyhjänä. Sitten wasabia. Siis mä en saa henkeä, kun mua on tässä tabaskon lähellä, mitä ihmettä. Siis eihän tämmöstä voi syödä. Oh my god. Siis tää näytti niin helpolta, mutta nyt kun tän haistaa, niin mä tiedän tän. Kuulostaa siltä, ettei välttämättä saa tätä tehtyä, mutta wasabi. Sieltähän tuli vielä. No niin, toinenkin. No niin, sinne meni 2 purkkia wasabia. Siinäpä se olisi Jarpin Dudesonin pizzahaaste. Siis tämä on kyllä, ei hemmetti. Nyt täytyy miettiä silleen niinku uudestaan. Siis tää tuntui tosi niinku helpolta ajatukselta, mutta kun eipä se nyt sitten ollut enää. Tää ei todellakaan oo mikään easyn näköinen keissi tässä silmien eessä. Siis mä tiedän, että noin kamerat ei tuo minkään näköistä niinku todellisuuden tunnetta tähän. Ei kai siinä. Aika painava. Tästähän tulee ihan sairaan täys oloki, herran jumala. Miten tämmösen voi suorittaa? Mun on pakko vähän levitellä tätä nyt jotenkin tätä wasabia tähän. Oh my god, mikä tuoksu tästä lähtee. Oho, mun on pakko pelastaa tää joulualusta. Tässä on muutama jakso vielä jäljellä, niin leikataanpas 4 palaseen. Ei kai siinä. Mun tavoite on saada edes 1 tämmönen palanen syötyä, koska Jarppi sai nielastua 1 palasen, joten jos mä saan 2 palaa nielastua, niin mä oon jo voittaja. Mutta kunhan saan 1 tämmösen palasen, niin silti mä oon jo aika pitkällä. Tää tuoksu on aika infernaalinen. Eikä siinä, ruvetaanpa sitten vetämään se naama. N-Y-T. Nyt.
Oh my god. Aivan käsittämätöntä. Ei tässä ole mitään järkeä. Silmä vuotaa. Ei voi pyyhkiä. Ei vittu mikä makuunee. Ei saakeli. En mä nää mitään enää. Ei pysty. Pakko ottaa vähän vettä. Vitsi kun mä en nää mitään. Ai vittu. Ei nää mitään. Ai vittu. Ei, tän enempää mä en syö. Mä en näe mitään, vaan kirvelee ihan hulluna. Joka paikka vuotaa. What the fuck? En mä ajatellut tänään tuimaa. Mä en näe mitään. Mun on pakko käy pesee suu ja eiku. Silmät nyt ainakin. Kädet. Oh my god. Mun silmät. Siis mun nenän kautta tuli tota tabaskoa. Jotenkin mun silmistä tuli sitä tabaskoa pihalle. Miten tää on mahdollista? En mä tiedä, mutta emme perkele tähän vielä lopettaa. Tää yks palanen. Sit mä oon tyytyväinen. Kyllä ne ois vetänyt koko paskan jo. Taas se alkaa tulla silmistä. Miten tää on mahdollista? Ainakin on kyynelkanavat auki. Vittu tapaaskoa tulee silmistä. Ai vittu. Olen tyytyväinen. Nyt täytyy sanoa, että oon tyytyväinen. Huhhuh. Vitsi taas olla hyvä pizza, kun ei olisi laittanut näitä posapeja. Mutta haaste mikä haaste. Siis kyllä mä varmaan siis niinku pystyisin tän loppuun syömään, mutta ajat meni jo. Ei oo uutta ennätysaikaa, joten tässä ei oo enää järjen hiventäkään jäljellä tässä videossa, jotenka mä oon tyytyväinen tähän yhteen palaseen. En tuu ikinä yrittämään uudestaan. Ei oo ihan hirveän tulinen, mutta tuo wasabi. Tuo wasabi. It kills me. Heitetään mä kello kiinni. En aio syö enempää. Johonkin 9 minuuttiin sain ton yhden palasen vedettyä. Impossible meikäläiselle tämä juttu. Ehkä jos treenailis näitä tulisia ja ehkä jopa tommosta wasabi-treeniäkin kannattais vetää, niin sitten tän pystyis vetää. Tai en mä tiedä, no ei ole kahdestaan semmonen parivaljakka tuo tabasco ja wasabi, että huhhuh. Täytyy kyllä kunnioittaa niitä, jotka tämän koko läty on vetänyt. Ei oo niinku ihan niinku heikoimmasta päästä ne kaverit. Siis mulla meni syödä tää oikeesti varmaan 2 tuntia. Jos mun pitäisi vetää tää loppuun, niin mulla menisi 2 tuntia tän vetämiseen. Mutta niinku, siis aivan varmasti pystyisin, mut niinku menis aikaa. Siinä menis ihan älyttömästi aikaa ja paperia. Mutta nyt en aio, nyt jätetään tähän. Mä haluan viedä tän kalenterin kunnialla loppuun. Tää yks palanen varmaan tappaa mahaa aika hyvin, niin Eikä tässä. Tämmönen yritys tällä kertaa. Ei onnistuttu haasteessa. Jarpi pizza vei voito. En kyllä ajatellut, että tää olisi ollut oikeasti näin hankala. Mä oon aika pettynyt itseäni. Mä oon todella pettynyt. Mutta mä tiedän, että tässä ei ole nyt mitään järkeä vetää tätä loppuun, niin nyt en vedä. Huhhuh, huomiseen luukkuu. Tämmönen video tällä kertaa. Laittakaa tykkäystä. Muuten ei pysy kyllä motivaatio millään yllä.
Roitsvlogsi kiittää ja kuittaa näihin kuvien näihin tunne! Kaikkia ne saatana keksii. Ja minä vielä tyhmänä saatana syön näitä vitun paskoja. Voi vittu.